Kyllä. Terttu-Maria Harjamäki, hei, me puhuttiin puhelimessa. Joo. Olisikohan se mitenkään mahdollista, että tämä Sidney, että hän ei saisi tietää, että te olette tulkki? Minkä takia? Niin hän ei tiedä, että minä en puhu englantia. Niin. Sinä olet siis esiintynyt kielitaitoisempana kuin oletkaan. Niin. My name. Matti. Hello. My name is Terttu-Maria Harjamäki. I'm Matti's cousin. Oh, okay. Yes. Are you joining us or? Yes. Let's go inside this way. Okay. Excuse me, I must go to the ladies' room. Excuse me. What is she doing here? Yes. Yes? I mean, why did you bring her with you? I thought that we were going to be just the two of us. Yeah, yes. Where did you learn to speak English? Yes. Are you gay? Yes. Are you a fucking idiot? Yes. Right, Hei, vessa ei toimi. Huolto on tilattu. Joo, siellä on siis kaksi ruuvia irti. Anna mulle ruuvimeisseli. Hei, mä korjaan sen. Ei ole meisseliä. Just, no eipä tietenkään. Mikä siinä on, että suomalainen mies ei osaa tehdä mitään käsillä? Kaksi ruuvia, saakeli. Mitä sä teet muuten työksessä, Matti? Insinööri. Ah. Ingenieur. So he doesn't understand any English, right? That's right. Siis nythän on niin, että hän siis tietää, että sä et puhu englantia. Oluet. Kysytään, että mitä se tykkää Suomesta? Että voisiko se niinku, että asettua asumaan tänne päin? How do you like Finland? It's lovely. Onko se missä sanotaan? What do you do for a living? I work with fabrics. Fabricator? I'm not quite. Ajattelen internetistä. Sä löysit tän internetistä. Internetistä. Ja saaks kysyä, mikä se sivusto on, jos mäkin kokeilisin? Se on semmonen kuin vielä ehtii. Joo, siellä on hirveän paljon varsinkin näitä ulkomaalaisia ja kaikki. Mä aluksi mä ajattelin, että siinä on joku riski, kun jos niin lähtee ulkomaalaisen kanssa. En mä. Ei, ihan pätevä tuo niin. Näyttää. Niin jo. Ulkonäkö, hei, niin. Kaunis. Varmaan ihan fiksukin. On, tosi mukava. Niin. What are you talking about? Weather. It's so warm now. Come on.
compared to 2 months ago. When you look at it that way. Voi herra jumala. Mitä sä teit sille? Saapumme hetken kuluttua taloon. Mitä ihmettä? Ihan korjasin vaan sitä, että sellainen pikkuinen kosketushäiriö laitoin sen kodiksi. Mitäs? Pitäisikö me nyt lähteä tonne vanhaan kaupunkiin vähän shoppailemaan? Käydään syömässä kuule jossakin hyvässä ravintolassa ja vähän tutustaa paremmin toisimmille ehkä se tästä. Käydä. Would you like to get change before we arrive in Tallinn? Somebody might mistake you for a prostitute. Excuse me? Prostitute. Tallinna ylipäätänsä on niin paljon upeampi kuin Helsinki. Se on siis tosi romanttinen paikka. Mä ihan varmasti tykkään siitä. Siellä on rakennusta ihan erinäköisiä. Matti is known and very well respected gentleman in Finland who cannot be seen with a hooker. Yes. Sanoinko mä jotakin väärin? Se on ulkomaalainen. Niitä nyt ymmärrä. Sinne vanhaan kaupunkiin.